Viime videolla mä puhuin sukupuolen moninaiskäsityksen taustasta ja listasin käsitemäärittelyiden muuttamisen seurauksia. Tällä videolla mä puhun lääketieteen näkökulmasta sukupuolen moninaisuuteen sekä siitä, että nykyään puhutaan stereotypioista sukupuolena. Voiko olla, että moninaisuuspuhe on jopa herättänyt nuorissa ajatuksen, että oma ahdistus liittyy omaan sukupuolikategoriaan ja että sitä ikään kuin väärästä kategoriasta ja sen mukaisesta kehosta eroon pääsy ratkaisee ongelmat? Syy, miksi sukupuolesta puhutaan jatkuvasti nykyään on se, että sukupuoliristiriidan kokeminen on yleistynyt viime vuosina voimakkaasti. Ristiriidan aiheuttamaa ahdistusta hoidetaan sukupuoli-identiteetin tutkimuspoliklinikalla sairaalassa. Miten lääkärit näkee ilmiön? Psykiatri Teemu Kärnä kertoo Pirkanmaan hyvinvointialueen nettisivuilla, että vaikka hän työskentelee psykiatrina, sukupuoli-identiteetin poliklinikalla ei palvella mielenterveyteen liittyvissä asioissa. Meillä ei ole täällä psykiatrista vastuuta, vaan minun tehtäväni on arvioida, johtavatko meillä tehtävät tutkimukset fyysisiin korjaushoitoihin. Okei. Mä oletan, että tämä ehkä liittyy siihen, että transsukupuolisuus on poistettu WHO:n psykiatrisesta luokituksesta vuonna 2019 ja siirretty sukupuolen moninaisuuden alle. Hesarissa haastateltiin Kärnää vuonna 2020. Hän sanoo, nyt sukupuoliristiriitaa kokevissa on uusi aalto. Yhä useampi hoitoon hakeutuva sanoo, ettei ole lapsena kokenut sukupuolen suhteen ristiriitaa, tai he eivät silloin ajatelleet sukupuoltaan. Paha olo on alkanut vasta murrosiässä. He ovat siis havahtuneet ongelmaan ja alkaneet kärsiä siitä siinä vaiheessa, kun he ovat alkaneet ajatella, miten muut maailmassa näkevät heidät. Rintojen merkitys on valtavan suuri. Monet sanovat, että haluaisivat tulla kohdelluksi ihmisenä, että katsottaisiin silmiin eikä rintoihin. Jotkut jopa kokevat, että haluaisivat leikata irti rintansa ja sillä tavalla irtisanoutua naiseudesta. Ei haluta olla naisia, mutta ei miehiäkään. Joskus tavoite on lähinnä olla ikuisesti poika, ei mikään äijä. Ajatus siitä, että miehenä ääni madaltuu, on monelle ok, mutta se, että karvoja alkaa kasvaa korvissa ja takapuolessa, ei ole kutsuva. Tämän pitäisi soittaa hälytyskelloja. Mitä se kertoo meidän kulttuurista, jos nuoret naiset ei halua kasvaa naisiksi? Herää kysymys, onko tämä joku uusi tapa hakea tasa-arvoa? Halutaan olla miehiä tai ainakin ei naisia ja vapautua naiseuden ikeestä ja saada ehkä jopa miehuuden edut. Tasa-arvoisessa maassa ajatus tasa-arvosta on pitkään mennytkin siihen suuntaan, että on hyödytty tästä biologisen sukupuolieron häivyttämisestä ja sitä kautta myös rooliodotuksista, mutta nyt jatketaan äärimmäisyyksiin sillä tiellä. Mikään ei ole enää pyhää paitsi oma kokemus. Bioteknologia korvaa ajatuksen ihmiseläimen ideasta. Kärnä on tässä vuoden 2020 jutussa sitä mieltä, että juridista sukupuolta pitäisi voida muuttaa vaikka 17 kertaa. Lakimuutos astui voimaan vuonna 2023. Rajoitteeksi tuli, että sukupuolta voi vaihtaa kerran vuodessa. Mä palaan näkemykseen sukupuolesta sinänsä. Kärnä viittaa lääketieteen näkemykseen sukupuolen moninaisuudesta, ja mä mietin, mitä se mahtaa tarkoittaa lääketieteessä. Kysyin tekoälyltä ja se antoi lähteeksi Lääkärilehden artikkelin vuodelta 2018, jossa Kärnä ja hänen kollegansa kirjoittavat tästä lähestymistavan muutoksesta, eli sukupuolen moninaisuudesta seuraavasti. Pahoittelut, nyt tulee vähän pitkää referointia, koittakaa kestää. Tavanomaisen tai tavallisesta eroavan sukupuoli-identiteetin muotoutumista ei tarkasti tunneta. Ihmisoikeuksien näkökulmasta pidetään tärkeänä, että ihminen saa itse määrittää sosiaalisen ja juridisen sukupuolensa. Harry Benjaminin tutkimukset ja julkaisut vaikuttivat siihen, että transseksuaalisuus lisättiin vuonna 1980 USA:n mielenterveyden ja käyttäytymisen häiriöiden diagnoosijärjestelmään, jonka on kehittänyt Amerikan psykiatriyhdistys. Lisäksi luokitukseen lisättiin epätyypillinen sukupuoli-identiteetin häiriö, koska oli selvää, etteivät kaikki yksilöllisesti sukupuolensa kokevat henkilöt olleet diagnosoitavissa transseksuaaleiksi. Poikkeavat sukupuoli-identiteetit hahmotettiin aiemmin mielenterveyden häiriöksi,
Tieteellisen tiedon lisääntyessä on käynyt kuitenkin ilmeiseksi, ettei aikuisen ihmisen vakaa ja pysyvä sukupuoli-identiteetti ole psykiatrisin hoitomenetelmin muutettamissa, eikä identiteettikokemus itsessään aiheuta kärsimystä tai toimintakyvyn heikkenemistä. Tieteellisessä kirjallisuudessa puhutaankin nykyään yhä useammin sukupuoli-identiteetin variaatioista identiteettihäiriön sijaan. Tutkimuksia ja kirjallisuutta epätyypillisistä sukupuoli-identiteeteistä on kuitenkin sangen vähän. Tämä koskee myös näiden ilmiöiden etiologiaa. Länsimaisten yhteiskuntien muuttuessa suvaitsevaisemmiksi dikotomiseen sukupuolikäsitykseen sopimattomista sukupuoli-identiteeteistä käytetään yleisnimitystä muun sukupuolisuus. Ahaa, eli tässä puhutaan aikuisen identiteetistä ja että se itsessään on syy kärsimykseen. Ja mä oletan, että se viitataan siihen, että poikkeava identiteetti ei ole nykytiedon perusteella sairaaloista. Tätä ei mainita tässä heidän artikkelissa, että tämä Harry Benjaminin ensimmäinen transseksuaalinen asiakas oli 60-luvulla rikas ja eksentrinen amerikkalainen lesbonainen Rita Erickson, joka halusi transitioitua mieheksi. Ericksonin rahoittamana perustettiin tutkimusryhmä, jonka tehtäväksi tuli mahdollistaa transitioituminen toiseen sukupuoleen. Benjamin julkaisi teoksen The Transsexual Phenomenon 1966 vuonna, ja tätä pidetään ensimmäisenä lääketieteellisenä kirjana transsukupuolisuudesta, ja tämän myötä käsite alkoi yleistyä. No, mielenkiintoista on se, että tämä Benjaminin nimellä perustettiin säätiö, ja vuonna 2006 Harry Benjamin Foundation uudelleen nimettiin The World Professional Association for Transgender Health, WPATH. WPATHia pidetään transsukupuolisuuden asiantuntijatahona, joka määrittää, minkälaisia transsukupuolisten hoitosuositukset ovat. No, mitäs tapahtui vuonna 2023? Tuli kohu, jossa selvisi, että tämä WPATH on siis poliittinen lobbaus- ja aktivistiryhmä. WPATHin hoitosuositusten laatimiseen osallistuu transaktivisteja, joilla ei ole lääketieteellistä pätevyyttä. Ja heidän asiantuntijat on jatkuvasti suositellut transhoitojen aloittamista yhä nuoremmalla iällä. Ja sen toimijoilla on yhteyksiä tahoihin, jotka puolustaa alaikäisten saalistamista. Ja tätä kyseenalaista mainetta lisäsi entisestään se, että sen asiantuntijat julkaisivat artikkelin kastraatiosta ja eunukkigender-identiteetistä, jota tulisi hoitaa lääketieteellisesti. Eli että ihmiset haluaa tulla kastroiduksi. Melkoista. Ja tämä on siis ollut se kansainvälinen taho, johon on viitattu. Muka lääketieteellinen taho, jota nyt syytetään epätieteellisyydestä. Ja Kärnä mainitsi tässä vuoden 2020 Hesarin jutussa, että Suomen Palko, joka Suomessa päättää näistä hoitosuosituksista, niin se on jäljessä tämän WPATHin edistyksellisyydestä. Mitä tästä pitäisi ajatella? Okei, Kärnä ei voinut tietää vuonna 2020, että 3 vuoden päästä tulee tämmöinen kohu. No, viime vuonna Kärnä oli jälleen Hesarissa pitkässä haastattelussa. Sen mukaan transpoleille tulijoita on noin 2000 vuodessa, kun vuosituhannen vaihteessa määrä oli joitain kymmeniä. Hoitoihin liitetään epärealistisia toiveita. Ihmisellä on kiire saada hoitoa ja Kärnä yllättyi nuoren ihmisen haluavan sukupuolen korjausprosessiin, koska kaikki kaveritkin ovat täällä. Häntä harmittaa, että jotkut nuoret vastaanotolla leimaavat tutkitun tiedon hyödyntämisen ja maltin korostamisen transfobisuudeksi. Osasyynä kysyntään on jutun mukaan some- ja sukupuolensa korjanneiden myönteiset kertomukset. Ja tietysti ympäröivä yhteiskunta ja nuorten mielenterveysongelmat. Mutta täällä transpolillahan ei niitä hoideta, jos muistatte, sukupuoli-identiteetin poliklinikalla ei palvella mielenterveyteen liittyvissä asioissa. Outo kohta tässä Hesarin jutussa on se, että kun Kärnä väittää, että Englannissa suljettu tävistökeskus suljettiin poliittisista syistä, vaikka Hesari siis itse uutisoi toisessa jutussa, että klinikka suljettiin viranomaisselvityksen perusteella. Siellä oli niin suuri ruuhka, että hoitopäätöksiä tehtiin nopeutetusti. Ja Hesari kyllä siis oikaisi tämän väitteen oikaisuja palstallaan, eli keskus suljettiin viranomaisselvityksen perusteella. Ja siis täällä Tavisto-klinikalla annettiin lähete murrosikää estävästä hormonihoidosta nuorille, joista nuorimmat olivat 10-vuotiaita.
Heille annettiin GnRH-analogeja, joita käytetään miesten eturauhassyövän hoitoon ja seksuaalirikollisten kemialliseen kastrointiin. Ja tätä samaa ainetta siis käytetään murrosiän estämiseen, eli kyse on siis hormoniblokkereista. Ja tämä Hesarin Tavisto-juttu, niin tämä on viime vuodelta ja siinä sanotaan, keskeinen kysymys kuuluu, keille puberteetin pysäyttäminen ja alaikäisen annettavat sukupuolen korjaushoidot ovat hyvä ratkaisu. Aktivismissa on noussut pinnalle vaatimus, ettei hoitoihin pidä vaatia mitään diagnoosia, koska transsukupuolisuus ei ole enää sairaus. Sen sijaan kaikilla alaikäiset mukaan lukien pitäisi olla vapaus itse päättää heille tehtävistä toimenpiteistä. No, tämän Tavistokin ongelmien ilmettyä, niin Englannin terveydenhuoltojärjestelmä tilasi selvitysraportin, ja tämän CAS-raportin mukaan jatkossa pitäisi tarjota kokonaisvaltaisempaa apua nuorten ongelmiin. Ja itse asiassa kokonaisvaltaisempaa apua on Suomessa peräänkuuluttanut muun muassa Sametti Orkidea nimellä tunnettu nainen, joka katuu omaa transitiotaan, sillä hän sai mielestään tosi huonosti tietoa kehoahdistuksen eri selitysvaihtoehdoista suomalaisella klinikalla. No, SETA viittaa yhä VPAThiin asiantuntijatahona tämän kohun jälkeenkin, ja heidän luottamus ei ole siis mennyt, ja heidän mielestään tämä CAS-selvitys on ongelmallinen. Suomen isot mediat on uutisoinut CAS-raportista, mutta en ole itse nähnyt mitään tästä VPATH-kohusta. Mitä tulee hoitojen vaikutuksiin, niin psykiatreilla on sekä hyviä että huonoja kokemuksia hoitojen vaikutuksista. Kärnä tietää, miten käänteen tekevä asia sukupuolen korjaus voi olla. Hän on nähnyt, miten valtava hyöty syntyy, kun sukupuoliahdistus hoidetaan. Tätä tukevat myös tieteelliset tutkimukset. Sen sijaan nuorisopsykiatrian professori Riitta-Kerttu Kaltiala sanoi Hesarissa vuotta aikaisemmin, nuoruusiässä identiteetin rakennus on kesken. Aikuisten ei pitäisi ryhtyä vahvistamaan eikä hillitsemään identiteettikokeiluja, jotka kuuluvat kasvuun. Ja viime vuonna Kaltiala sanoi Aamulehdessä, ei ole osoitettu, että alaikäisten sukupuoliominaisuuksia muokkaavat fyysiset hoidot olisivat turvallisia ja tuloksellisia tai että ne johtaisi parempaan mielenterveyteen ja elämänlaatuun. Hoitojen haittoja ja turvallisuutta ei ole asianmukaisella tavalla selvitetty eikä niistä tiedetä tarpeeksi. Hoidolla hän tarkoittaa muun muassa hormonihoitoja ja puberteetin alkamista jarruttavia blokkerihoitoja. Ja lisäksi Kaltiala kertoo, että valtaosa Tampereen yliopistollisen sairaalaan sukupuoli-identiteetin tutkimukseen tulevista lähetteistä koskee nuoria, joilla on niin vakavia psykiatrisia häiriöitä, etteivät sukupuolen korjaamiseen liittyvät asiat ole ajankohtaisia. Kun muut ongelmat on voitettu, voi osoittautua viisaaksi, ettei sukupuolta ole lähdetty korjaamaan. Eli aktivistit haluaisivat, että hoitoja saisi nopeammin ja helpommin ja nuorempana, ja heidän mukaansa muussa tapauksessa riskinä on asiakkaan itsetuhoisuus. Mutta eikö tämä itsetuhoisuus ole aika raju seuraus tilasta, joka ei edes enää ole mielenterveyden sairaus virallisesti? Kaltialan mukaan osalla sukupuoliahdistukseen hoitoon hakeutuvista nuorista on kyllä itsetuhoisia ajatuksia, ja transnuoret raportoi muita enemmän itsetuhoisia ajatuksia, mutta tutkimuksissa ei ole huomioitu, että itsetuhoiset ajatukset usein liittyy masennukseen ja ahdistukseen, ja että itsetuhoiset ajatukset ovat eri asia kuin toteutunut itsemurha. Itsemurhakuolemat selittyvät vakavilla psykiatrisilla häiriöillä, eikä sillä, että nuori pohtii sukupuoltaan. Kaltiala kertoo, että esimerkiksi sukupuoli-identiteettiin liittyvissä luentotilaisuuksissa nousee nykyään usein esille vaatimus, että mukana pitäisi myös olla kokemusasiantuntija. Jos luennoidaan vaikkapa syövän hoidosta, tuskin vaaditaan, ettei aiheesta voisi puhua ilman, että syövän sairastanut kommentaattori on paikalla. Okei. Eli WHO meni muuttamaan transseksuaalisuuden pois sairausluokituksesta, niin ilmeisesti siis diagnoosi ei ole sairaus, mutta hoito on lääketieteellistä. Ja termit muuttuu, koska kyseessä ei ole mielenterveyden häiriö, niin ahdistus eli dysforia onkin nyt congruence eli ristiriita. Mulle ei ole vielä selvinnyt, että mihin tämä moninaisuusajattelu perustuu lääketieteessä, paitsi tähän ihmisoikeusajatteluun ja identiteettiin nojaamiseen. Voiko tässä päätellä, että syynä on poliittinen korrektius ja halu olla suvaitsevainen?
että miksi tätä ahdistusta ei voitu pitää siellä mielenterveyden kriisiluokituksessa tai ongelmaluokituksessa ja voi kysyä, että onko tämä identiteettiajattelu oikeasti tieteellistä. Mä en ole lääkäri, mutta psykiatria on soveltava tiede. Eli tämä ristiriita on nyt vaan inhimillinen piirre, jota voidaan hoitaa lääketieteellisesti, mutta osalla potilasta on mielenterveyden kanssa haasteita. Ja heidän suhteen pitäisi olla tarkka siis, että keitä hoidetaan. Ja tätä erottelua potilaiden välillä tehdään kyselyillä ja prosessin hitaudella yritetään varmistaa, ettei hosuta väärää hoitopolkua, mutta aktiivisesti mielestä tämä on ongelma. Miten he uskaltaa suositella hoitoja, jos se ei sovi kaikille? Eli yhteenvetona ensin alettiin puhua sukupuoli-identiteeteistä ja yhtäkkiä somen kultakauden alkupuolella kysyntä hoitoihin räjähti ja moninkertaistui ja aktivistien mukaan se johtuu siitä, että ilmiö tunnistetaan paremmin ja että ihmiset saa paremmin apua, mutta ei kuitenkaan vielä tarpeeksi helposti. Mutta entä jos osa saa väärää hoitoa? Ja mä en siis kyseenalaista kenenkään ahdistusta tai ristiriitaa ja osa sanoo saaneensa hoidosta apua ja he ovat tyytyväisiä, mutta se, että kuinka yleinen tällainen potilastyyppi on, että kenelle hoito sopii, niin se on eri asia. Ja yksi, mistä ei puhuta, on myös se, että on eri asia, miten keho reagoi bioteknologiaan vuoden sisällä, kuin vaikka 10 vuoden kuluttua, 20 vuoden kuluttua. Moni hoito on peruuttamatonta. No, mä siirryn nyt tästä lääketieteestä takaisin tähän sukupuolikäsitykseen. Mitä vikaa gender-käsitteessä oli silloin, kun sillä viitattiin sukupuolirooleihin ja odotuksiin eikä identiteettiin? Jos ajatellaan yksilöiden moninaisuutta, niin kyllähän näistä ahtaista rooliodotuksista voidaan keskustella ja niitä kyseenalaistaa. On olemassa termi gender non-confirming. Tällä viitataan henkilöihin, jotka ei noudata perinteisiä sukupuolinormeita ja odotuksia. Ja jos joku ei mahdu muottiin, niin nykyään jostain syystä aletaan tehdä oletuksia hänen sukupuolestaan. Sitaatti Therapy First somesta. Ne, jotka kannattavat sukupuolen kokemusta vahvistavaa hoitomallia, eivät ole sukupuolinormeihin mukautumattomuuden tukijoita. Kuten Leo Sapir kirjoittaa, pojat, jotka leikkivät nukeilla ja tanssivat palettia, eivät ole transtyttöjä. He ovat sukupuolinormeihin mukautumattomia poikia. Eli tässä kyseenalaistetaan ajatus translapsesta, tai ainakin se, että jos poika leikkii nukella, niin eihän se siis tarkoita, etteikö hän olisi silti poika. On todella mielenkiintoista, miten sukupuolirooleihin sopeutumattomiin tai tähän sopeutumattomuuteen suhtaudutaan nykyään. Vaikuttaa siltä, että halutaan antaa uusia kategorioita ja nimiä sen sijaan, että hyväksyttäisiin se, että on olemassa maskuliinisia naisia ja feminiinisiä miehiä, jotka ei samastu annettuihin sukupuolirooleihin. Eli miksi puhutaan stereotypioista sukupuolena? Saatetaan ajatella, että tarjottu mieheys ei vastaa omaa kokemusta. Mutta minkä takia ei kelpaa ajatus, että on omanlaisensa nainen tai mies? Miksi ei haasteta näitä rooliodotuksia ja paineita, niin kuin tähän asti on aikaisemminkin tehty? Kuulemma ainakin isoissa kaupungeissa voi olla nuorten parissa ihan tavallista, että kaverit alkaa puhua, että sä oot tyttö, kun sä käyttäydyt tai pukeudut noin. Eli vaikka aktivistit sanoo, että sukupuolta ei saa olettaa, niin transidentiteetti saatetaan olettaa ja tyrkyttää ryhmäpaineistuksella. Eli voidaanko nuorten kohdalla puhua automaattisesti sukupuolivähemmistöistä, kun tiedetään ryhmäpaineen merkitys? Moni on verrannut ilmiötä nykypäivän anoreksiaan. Kyse on ennemminkin alakulttuurista sääntöinen. Sitaatti. Tämä ei ole suomestaan käännetty versio. Äiti vertasi minua tyttömäiseen isosiskooni. Äiti ei halunnut, että lopetan hormoniblokkereita, koska ne antavat aikaa ja koska sanoin 9 vuoden ajan olevani poika. Isä syyttää minua huomion hakemisesta ja siitä, että menetti kavereita tämän takia. En tiedä, mitä tehdä ja olen hämmentynyt. En ole tyttömäinen tyttö ja se on ongelma. Toinen sitaatti somesta on ihan Suomesta. On käsittämätöntä, että queer samalla hyväksyy kehäpäätelmämääritelmän naisesta sekä on valmis puhumaan kohdullisista ja menstruoivista. Sehän nimenomaan on sellaista ajattelua, jossa nainen käsitetään reproduktioalustaksi. Jos ajattelemme, että nainen on ihmislain naaraspuolinen yksilö,
niin sehän antaa naisille mahdollisuuden olla naisia monilla eri tavoilla, koska he ovat sekalainen joukko, joita vain tuo määritelmä yhdistää. Jos taas naiseus on kulttuurista, niin sehän on äärettömän eksklusiivista. Eli biologia antaa enemmän tilaa moninaisuudelle, yksilöllisille eroille. Ilman sukupuoli on monta, jos ajatellaan, että jokainen kulttuurisesti keksitty uusi kategoria on uusi sukupuoli. Roosa Meriläinen kirjoitti feminismistä kolumnin tässä taannoin Hesariin. Ja siihen tuli pari tosi mielenkiintoista kommenttia. Olen seurannut vanhempana vierestä kehitystä, jossa lapsen 6 hengen ystäväpiiristä 2 tytöksi syntynyttä kokee nyt teiniässä olevansa transmiehiä ja 2 muuta ei halua tulla määritellyksi naisiksi. Joskin on käsittääkseni epäselvää, mitä muuta he haluavat olla. 2 kipuilee sen kanssa, että ehkä sitten kuitenkin ovat naisia, mutta vaikkei syvempää kiinnostusta ilmeisesti ole vielä herännyt minkään sukupuolen edustajiin, tuntuisi vähän jengipetturuudelta olla kiinnostunut miehistä. Nähtäväksi jää, mihin suuntaan he joskus kallistuvat. Meriläinen kirjoitti, että joidenkin yksilöllinen kokemus on vahvempi kuin ideologia 2 vastakkaisesta sukupuolesta. Toinen kommentti tähän: päinvastoin, nykyinen oppi sukupuolten monilukuisuudesta on ideologinen korttitalo, joka luhistuu pienimmästäkin kriittisen ajattelun tuulahduksesta. Juuri sen takia aiheen ympärillä valitsee niin tukahduttava sensuurin ja itsesensuurin ilmapiiri. Pelkkiin sanoihin suhtaudutaan hyökkäyksenä, jolta ideologia on suojeltava. Omassa nuoruudessani 90- ja 2000-luvulla oli miehiä ja naisia ja erilaisia tapoja olla mies ja nainen. Miehuus ei ollut lokero, vaan tosiasia, jota voi ilmentää elämässä monella eri tavalla, vaikkapa pukeutumalla naisille suunniteltuihin vaatteisiin. Se oli aidosti kapinallista ja vapauttavaa. Se laajensi miehenä olemisen mahdollisuuksia. Ero nykyisen sukupuolen monilukuisuuden ideologiaan on dramaattinen. Nuorten maailmassa pelkät persoonallisuuteen tai henkilökohtaisen tyyliin liittyvät seikat saattavat nyrjäyttää yksilön ulos omasta biologisesta sukupuolestaan johonkin niistä lukemattomista identiteettikategorioista, joita kohdellaan nykyään sukupuolina. Tämä ei ole vapauttanut nuoria olemaan omanlaisiaan tyttöjä tai poikia, vaan työntänyt heidät vain uuteen lokeromaailmaan. Todella hyvin muotoiltu. Ennen murrosikä alkoi myöhemmin ja nykyään jo hyvin nuoret tytöt saa seksuaalista huomiota netissä, eikä ole siihen valmiita. Eli some on muuttanut sen, ketä me kuuntelemme, ja kaupallisessa somessa voi altistua tietynlaisille filtteröidyille odotuksille. Pitää olla timmi ja ehostettu. Ja tämä seksuaalinen huomio voi ahdistaa nuoria ja lisätä myös itsevihaa omaa naiseutta kohtaan. Vihaa naiseutta kohtaan ylipäänsä. Ja sitten joku tulee ja kertoo, että sä oot sittenkin poika. Mikä helpotus. Voit päästä sukupuolisesti kohdistuista odotuksista vapaaksi. Tai jos sä oot muun sukupuolinen. Sä voit olla objektin sijaan subjekti. Kenenkään ei pitäisi joutua ahdistelun kohteeksi, mutta eihän vastaus ahdisteluun on se, että uhri muuttaa itsensä. Sä oot syytön, sulla on oikeus olla mikä sä oot, ja ahdistelija on se, jonka tulisi tehdä se muutos itsessään. Sitaatti. Oliko aiemmin helpompaa olla androgyynempi persoona? Ehkä tyttöjen ainakin oli. Ei ollut alitajuntaan vahvasti vaikuttavaa Instagramia ja muuta viihteen tissipeepe-kuvavirtaa, eikä naisia esineellistävää pornoa saatavilla niin helposti. Toinen sitaatti somesta. Mielestäni yksi syy tyttöjen määrän suureen kasvuun hoitoihin hakeutumisen suhteen vaikuttaa se, että tytöt lähtee paljon helpommin mukaan hypätykseen ja muoti-ilmiöihin, etenkin teineinä. Tällä hetkellä transasioista hehkutetaan jatkuvasti joka puolella, joten esim. Poikatyttöjen tai vaikkapa lesbojen on todella helppo lähteä tähän älyttömään hypätykseen. Omassa lähipiirissä olen nähnyt nimenomaan, että lesbot ovat yhtäkkiä päättäneet olla trans, vaikka aiemmin eivät ole mistään tällaista puhuneet sanallakaan. Myös toinen mahdollinen selittävä syy voi olla hyväksikäyttö. Tyttöihin tämäkin valitettavasti vain kohdistuu enemmän kuin poikiin. Ehkä osalla hoitoihin haketusta on taustalla hyväksikäyttöä, mikä on aiheuttanut todella syvää itseinhoa, masennusta ja dysforiaa, ja he luulevat, että asia hoituu tai paranee vaihtamalla sukupuolta. Dysforia ei todellakaan aina tarkoita sitä, että henkilö olisi transsukupuolinen. Siihen on monia muitakin syitä. Lisäksi totean, että näiden leikkauksien puolusteluiden perustelut tähän toimintaan ovat todella omituisia. Heillä on niin huono olo kehossaan, heitä pitää auttaa. Anoreksia sairastavia on paljon enemmän. Pitäisikö heidätkin sitten kiikuttaa vaikka rasvaimuun, koska heilläkin on huono olo?
Katariina Souri puhui äskettäin nuorten naisten turvattomuudesta, joka on osa nykyyhteiskuntaa ja kulttuurista muutosta. Suvun vanhimmat naiset eivät ole enää siinä roolissa, että he asuisivat nuorempien kanssa ja olisi heidän psykologisena turvana. Nuoret tytöt voi olla hyvin yksin ja seksuaaliselle hyväksikäytölle alttiita. Eli vapaudella voi olla turvattomuus kääntöpuolena, vaikka siitä on toki hyötyäkin vapaudesta. Mutta Kata itse kokee ollansa vakavasti mielenterveysongelmainen, kun meni 18-vuotiaana alastonkuviin. Mun pointti nyt on se, että tytöt pitäisi lukita koteinsa turvaan, mutta on hyvä pohtia tämän meidän individualistisen ja kaupallisen ja yksinäisyyttä lisäävän kulttuurin varjopuolia. Länsimaalaiset ei ole tunnettuja lämpimästä yhteisöllisyydestään. MOT-dokkari En haluaisi olla tyttö vuodelta 2019. Siinä kerrottiin, että transsukupuolisuustutkimukset on lisääntynyt viime vuosina ja sama kehitys on kaikissa länsimaissa. Lähetteiden määrä on 4-kertaistunut 6 vuodessa. Ja etenkin tytöt haluaa korjata sukupuolensa aikaisempaa useammin. Tässä dokkarissa on muun muassa Sandra, jolle sanottiin netissä, että hän on trans ja hän sai siitä selityksen pahalle ololleen. Hänen äitinsä alkoi kuitenkin miettiä, mikä se syy mahtaa olla, ja lopulta Sandrakin havahtui ja alkoi taas luottaa itsensä ja tajusi, että hän on tyttö ja lesbo. Sitten tässä on mukana Nita, joka ehti lähteä prosessiin. Traumatisoituneelle tarjottiin peruuttamattomia kehonmuokkaushoitoja. Nita eli monta vuotta miehenä. Vertaisfoorumilla kehotettiin katkaisemaan välit ihmisiä, jotka kyseenalaistaa transiuden. Ja Nita oli jo aikuinen, mutta kukaan ei kertonut, että hänen psyykkinen oireilunsa voisi aiheuttaa ajatuksen transsukupuolisuudesta. Ja hänellä kesti 2 vuotta, että hän uskalsi puhua katumisesta. Mua on nimitelty ja yritetty hiljentää, asetan transyhteisön vaaraan, sukupuolidysforiasta kärsivät ihmiset vaaraan. Tässä dokumentissa haastellaan myös Setaa, ja Setan mukaan ei pidä sanottaa muiden kokemuksia vaan omaansa, ja tätä hoitojen katumista ja detransitiota ei saa käyttää aseena transihmisiä vastaan. Seta myös irvailee, että netti on ollut olemassa 20 vuotta ja nyt mukaan yhtäkkiä olisi löytynyt joku transsivirus. Mutta eihän some ole ollut yhtä kauan kuin netti. Ja setalaisten omat loppaukset on myös muuttuneet tähän transsuuntaan. Joku voisi väittää, että somen aktivistithan sen viruksen levitti. Nita sanoo, että on tärkeää, että käydään yhteiskunnallista keskustelua siitä, miksi niin moni nuori tyttö ja nainen kokee kehodysforiaa ja hakeutuu medikaaliseen transprosessiin ja haluaa identifioitua muun sukupuoliseksi tai transmieheksi. Onko meidän yhteiskunnassa jotain sellaista, että naiseus koetaan vieraaksi ja ahdistavaksi? Sitten tässä dokumentissa on äiti, joka kokee, että hänen lastaan on manipuloitu, ja isä puolestaan suhtautuu tähän asiaan ihmisoikeuskysymyksenä. Ja tämä äiti pelkää, että hän menettää huoltajuuden, jos hän pyytää, että transitiota odotetaan, kunnes lapsi on täysikäinen. Tässä on mukana myös perhe, joka asuu toisessa EU-maassa, ja vanhemmilta ei kysytty lupaa 15-vuotiaille aloittaa hoitoja. Tämä lapsi haastoi kaveriensa vinkistä vanhemmat oikeuteen, hänet huostaanottiin, hän asui lastenkodissa ja aloitti viranomaisten luvalla hormonihoidot. Suomessa on ollut julkisuudessa muutama D-trans-tapaus, eli hoitoja katuva, kuten tämä Nita ja Mira ja Sametti-orkidea. Heidän tarinoihinsa kannattaa tutustua. No, tähän loppuun toisenlainen kokemus sekä biologisen sukupuolen, sukupuolirooli odotusten ja tämän uuden sukupuoliajattelun aiheuttamista kokemuksista. Nimittäin Emilia Männynvälin kirja Toiste en suostu katoamaan vuodelta 2023. Männynväli kertoo, miten häirintä tuli hänen elämäänsä murrosiän myötä, ei mikään mukava tapa havahtua sukupuoleensa. Poikien käytös ja miesten puheet saivat hänet ja parhaan ystävänsä toivomaan, että olisivat syntyneet pojiksi. Männynväli oppi myös, että hänen suorapuheisuutensa ja tapa puolustaa itseään tulkittiin miehisiksi ominaisuuksiksi. Emilia oli yksi jätkistä, sillä se oli hänelle helpompaa, koska häntä ei hyväksytty normatiivisen naiseuden piiriin teinien sosiaalisissa kuvioissa. Hän lähti mukaan tietynlaiseen naisvihaan itsesuojelukeinona. Hän ei suostunut olemaan alistettu nainen. Ruumis ei ole koskaan ollut ongelmani, vaan ahtaat sukupuolistereotypiat, seksismi ja naisviha ympäröivässä kulttuurissa. Yritin paeta naisvihaa pakenemalla naiseutta. Tilanne rauhoittui 25-vuotiaana, kun häirintäkin laantui.
Sukupuolesta tuli noin vuoden 2015 paikkeilla identifikaatiokysymys ja Männynväli ihmetteli, että mikä on se nainen, joka on erillinen kehosta. Tuntui häpäisevältä ja ylen katsovalta luokitella naisiksi ne, joilla on tämä jokin naissielu. Aikuistunut Männynväli alkoi toimia naistyypillisesti ja antaa tilaa ja muiden määritellä itsensä. Avaranmieliset ihmiset sanoivat, että kaikkia ei tarvitsekaan ymmärtää. Tuli tyhmä ja rajoittunut olo. Parempi olla hiljaa. Sitten tuli puhe oletetusta naisesta ja sitten cis-naisesta. Cis identifioituu sukupuolensa, vaikka Männynväli ei identifioitunut, koska hän oli epätyypillinen nainen käytökseltään, siis gender non-confirming, ja luonteeltaan. Männynvälin kokemat ristiriidat eivät liittyneet kehoon, vaan stereotypioihin. Männynväli ei kokenut, että hän voi valita yhtään mitään. Hän vaan yritti tulla toimeen kehonsa kanssa. Äidiksi tuleminen sai Männynvälin ymmärtämään naiseuden ruumiillisuuden entistä syvemmin. Hänen kokemuksensa naiseudesta rajoittuu siihen, että hänellä on naisen keho ja hän on tullut kohdelluksi sellaisena. Hän kirjoittaa, puhetta sukupuolesta ei voi jättää vain akateemisen jargonin osaajien tai aktivistien yksinoikeudeksi. Sen verran voimakkaasti sukupuoliohjaaja sanelee jokaisen nisäkkään elämää kohdusta hautaan. Hirvittävä akateeminen uuskieli sulkee ulos muut, kun vaaditaan sen täydellistä hallintaa. Männynväli pelkää tämän aiheuttavan vastareaktion, joka on konservatiivisempi kuin mitä muuten olisi ollut. No, mitä tapahtuu rapakon takana? Biologian häivyttäminen äitiydestä epäinhimillistää Männynvälin mukaan naisia ja riskeeraa vuosikymmenten työn sen eteen, että naiset huomioitaisiin lääketieteellisessä tutkimuksessa ja kirjallisuudessa. Mitä biologian tulee, nisäkkään sukupuoli on loppujen lopuksi hänestä aika yksiselitteinen asia. Nisäkkäät jakautuvat 2 sukupuoleen ja suvullinen lisääntyminen edellyttää molempien sukupuolten sukusoluja. Biologinen sukupuoli on suvullisen lisääntymisen perusyksikkö ja lajin olemassaolon kannalta täysin keskeinen tekijä. Pyrkimys syrjimättömyyteen on hyvä, mutta se ei saisi johtaa siihen, että biologisesta naiseudesta puhuminen on lähes rikollista. Mitä feminismiä sellainen on? Aina tulee olemaan poikkeuksia ja rajatapauksia. Hienotunteisuuden tulisi koskea myös tavallisia naisia. Männynväli kirjoittaa, en minä valinnut olla nainen, se tuli osakseni tämän ruumiin kautta. En pääse sitä pakoon, vaikka haluaisin. Enää en edes halua. Vaikka olemiseni on monelle epäfeminiinistä, olen liian suora, liian itsenäinen ja liian kova, en ole yhtään sen vähemmän nainen. Minä olen vain tämä ruumis ja toisteen suostu katoamaan.